muurahainen, vankkaa tekoa, muurahainen, vankkaa tekoa, muurahainen, vankkaa tekoa, vankkaa tekoa, muurahainen, vankkaa tekoa, muurahainen, vankkaa tekoa, muurahainen, vankkaa tekoa, vankkaa tekoa, muurahainen, vankkaa tekoa, muurahainen, vankkaa tekoa, muurahainen, vankkaa tekoa, vankkaa tekoa, muurahainen, vankkaa tekoa, muurahainen, vankkaa tekoa, muurahainen, vankkaa tekoa, muurahainen, sinikeltainen, muurahainen, hoitaa kaiken, muurahainen, jalat ei sekoa, se rakentaa meidän yhteistä kekoa, muurahainen, sinikeltainen, muurahainen, hoitaa kaiken, muurahainen, jalat ei sekoa, se rakentaa meidän yhteistä kekoa. Autan niitä, ne auttaa meitä, ne huoltaa siltoja, puistoja, teitä, ahkeroi päivät, puurtaa öitä, ne on Helsingin kaupungin työntekijöitä. Autan niitä, ne auttaa meitä, ne huoltaa siltoja, puistoja, teitä, ahkeroi päivät, puurtaa öitä, ne on Helsingin kaupungin työntekijöitä. Helsingin kaupungin työntekijöitä, Helsingin kaupungin